No niin, nyt sain tähän niin sanottuun piilokameraan kautta vakoilukameraan tuon kellonajoita kaikki muukki kohdallensa. Eli sinä tarvii tehdä tällainen tekstitiedosto. Näytetään nyt tonne kansioon. Eli ihan tähän muistikortin omaan kansioon. Tähän luoda tällainen. Eli uusi. Ja täältä sitten vaan toi tekstitiedosto. Ja sitten tänne lyödä noi kellonajat, päivämäärät. Eli tällä, mitä tässä on mulla valmiina tää yksi tekstitiedosto. Tällä lyödä kaikki päivämäärät, kellonajat. Ja tietysti noi oikeet ajat tohon noin. Sitten kun on vaihdettu tohon. Ja sen jälkeen menet tänne tiedostoon ja sitten täältä tallenna. Ja sen jälkeen kun olet ton tehnyt, niin sen voi siirtää tänne muistikortille. Eli tällään näin. Tonne noin, tollainen tiedosto. Sitten seuraavan kerran kun sä rupeat tosiaan kuvaan, niin siinä videossa ja kuvissa näkyy noi oikeet kellonajat ja kaikki muukin.